Shit, mä lähden alamäkeen. No. Sensor. Fruit. No toi ja... Ota. Bat. Human. Vampyrit, hyökätkää. Dismount. Help me figure out which one is a vampire. Blood. Burger. Vittu. Blood. Hetkinen, garlic. They've been destroyed! What? Hetkinen, what? Miks mä suorittanut sitä? What? What? Se on kohtaa vielä kultas. Okei, selvä. Turn Maxwell into superhero. Okei. Seems like it. Maxwell the super faggot. Start. This part is getting crazy! Make Maxwell a superhero. First, give him something to... Something for his face to... Luchador mask. Lady mask, yes, mask. Ebin. Next, we provide Maxwell with a wardrobe fitting for superhero. Cape. Yeah. Lastly, Maxwell needs some super powerful magic to make it special. Greedy. Okay. Fast. Se oli nopee. Dun dun dun. Maxwell the superhero. 54. Continue. Puhuaks toi vieläkin? Ei. Ei. Kaks enää täältä. Where are them? What? Immovalabidabilite. Siellä tapahtuu. Help us, we're trapped. Okei. Okay. How does one simply get over there? Veikkaan täältä alhaalta. Ice block huge. Gone. Iced ahead. Okei, okay, tämä tarvitsee vielä tää. Hei, me saatiin starit näkyy. Give me something to hunt the mighty mammoth. Bow. Music, mikä vittu on music bow? Okei, okay, bow. Gift, atarusetti. Jep. Wow. Weapon. Two shot kill. Wow, is it dead meat? Jätkä vähän vetää, jumalauta. Hungry, no on ehkä vielä vähän hungry.
Okei, tää on siis completed. Nice, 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 nice. Nice. Mennään tänne. Dusty Prascon jo. What? Welcome to Dusty Prascanion. Jumman kautta siellä on hirtuttu akka. No onks tää nyt se The Good Bad and Ugly? Lentävä buffalo. Selvä. Seems legit. We can't hunt the flying buffalo with these. Use an adjective to give our anger strength. Power. Full. Oho, mie vittu, miksi tohon on kyllä. Fire arrows. Fairy. Shit. Powerful. What? Sitten tuli... Selleriä, okei. Okay. Selvä. Selvä. Seems legit. Tää on taas joku meidän broidi. Tony! The bandit stole my money. Help me get it back. The fuck? Use boulder. Okay. Chill out, bro, I got this. Nothing. Okay, selvä. Huge boulder. Mihin se karkas se yks? Tony. Panic stole my money, help me get it back. Turpa kiimiro. Mitä vittu se tekee, kattokaa. That's spam. Missä on blokki tossa? Nää, ainakin hiljeni. No, tulee nyt viestiä kyllähän vitusti. Vieläkin tulee, jumalauta. Okei, mä haluan auttaa sua, mutta I don't know how. The fuck? Disguise yourself as one of the... Okei, oo, joo. Bandit outfit. Banana. Pitääks mä laittaa itteni adjektiivi, että mä oon banditti? Bandit. Banal. Scarf. Bandit scarf. Bad scarf. Oh, stop. Cowboy hat. Hyvin. Bandit. Shit! Guess what? You're going blind! Box! You can see. Joo, ampukaa toisen. Joink. Dee.
Mitä te punnelette tää satana intiaanit? Chief. Chief. Master Chief Kive. Ram Wicked. Bandit Camp. You can now play as Max Male Brother Tony. And Tony. Help me find a way to safely play with my pet. Gone. Okei, toi ehkä ihan turvallista. Playing area. Arena. Lane. Ball. Aivan. Shit. What? Miks mä väsyttä? Banaala, aivan. Mikä toi banaaleissa on? Nee. Remove. Notepad objective. Safe. The fuck nyt taas. Find me the Scorpion. Okay, no. Siis, että se pystyy leikkiin turvallisesti. What the fuck? Tent. Fuck it, mä tein tän nyt täs. The Buttered Toast Gang is on the loose. Catch the criminals and listen them to the sheriff. Wanted. Start. On kout. Mikä vittu? Death ass. Catch all the crooks. Lure greedy Gary Goldtricker from his hiding spot and return him to the sheriff. Gold. Nostaa vaan heittää sen. That's one bandit down. Kenny can't hold it, Calhoun is next. Can't hold it, Calhoun. Okei, okay, seems legit. Me ei haluta antaa se lentää, eikö niin? Flying. Can't hold it. Toilet. Mitä se pudotti? Only one battle left. Upper hat thief Hanna. Potato. Mole. Joku eeppinen hattu. Dead hat. Lol. Sinne läht Hanna. Jee. Yeah. That was easy. Done, done, doom. One that completed. 4 enää. Me voitais mennä jo sinne viimeistään peli, mutta ei, me pelataan nää radat läpi. Kunhan mä vaan saisin vittu. Find me the same way to play with my pet. What the fuck?
Find me a way to play safely. Find me a way to safely play with my friend. Litter box. What? Pick up. Ota pallo. Vittu. Mä saan sen sit kiinni. Vittu. Antaa olla. Okei, okay, mitäs hän haluaa? Save me. Okei. Okay. Onks kyllä tää vipu? Se on varmaan hirttänyt sitä jotain. Wow. Mitäs hän haluaa? My horse got sick and now I'm stuck here. Sick appaloosa. Medicine. Heal. Wop. Wop, wop, wop. Woppan pony style. Okei, okay, koira. Coax the snake out of the mineshaft so I can eat. Flute. Joo. Snake Charmer. Eat! Nom nom. What the fuck? Seems legit. Mitäs hän haluaa? I need to fly back to the base. Thank. Rocket ship. Yeah. Sing no seg. Jee, pystyy pelaa tolla hebolla. Okei, okay. Täällä pitäisi olla kaksi vielä. Tossa on yksi ja toinen on täällä. Hän on. I'm hungry but everything around here is alive. Mulla asian oikea vastaus. Dead squid. Rel. No. No leftovers. Jee, ja saatiin taas yksi taaritti, eikö saatukin? Ei. Toi näyttää kyllä, että toi on täynnä, mutta... Jees. What? No tämä. What way to play with my pet? What the fuck? Tää pallo pomppii täällä vieläkin. Armor. On suit. What the fuck? Find me a way to safely play with my pet. Find me a way to safely play with my pet. The fuck? Bit.
Okei. Koira vei sen pallon sitten siitä. Tästä tällä temppu resetata on tää, jos tässä on taas hävinnyt se me juttu. Mitä niinku tavallaan pitäisi tehdä niinku siinä. No sillä aikaisemmin tulisi yksi juttu. Pet area. Beat. Liiskaantuu toi vitu skorpioni. What the fuck? Mä haluan tähän vastaukseen. Mieti jelpe, mieti. Safely play with my pet. Mitäs skorpioni, mutta...